Aha, morjesta. Tervetuloa tänne Loukon tilalle meille Nurmoon. Lähdetään katselemaan, mitä täällä tilalla tapahtuu. Mun nimi on Petter Sandelin ja ollaan täällä Loukon tilalla Nurmossa. Me kasvatetaan broileria, broileremonuorikoita ja sen lisäksi harjoitetaan aika monipuolista kasvintuotantoa. Meillä on syys- ja kevätviljat viljelyksessä, sen lisäksi rypsiä, hernettä ja sokerijuurikasta olisi tarkoitus löytyä repertuaarista. Tilan töissä häärii pääasiassa meikäläisen lisäksi on yksi palkattu työntekijä. Sen lisäksi Helka vaimoni osallistuu tilan töihin ja erityisesti tuonne hallinnon pyörittämiseen. Sen lisäksi tehdään aika laajamittaista yhteistyötä, tilojen välistä yhteistyötä ja on yhteiskalustoa ja jonkun verran tehdään ihan tämmöistä töiden vaihtoa. No itselle tämä maatalousyrittäminen on erityisesti yritystoimintaa ja tietysti niin kuin taloudelliset tavoitteet on tärkeitä. Viljelytoimien osalta niin pyritään tavoittelemaan korkeita satotasoja ja panostamaan sen mukaisesti, mutta tietysti talous mielessä ja sitten haetaan tietysti niin kuin näiden esimerkiksi yhteistyöjärjestelyjen kautta niin sitä kustannusten hallintaa ja toki sitä kautta niin kuin saadaan nykyaikaista teknologiaa hyödynnettyä, mitä ei välttämättä kaikkea pystyttäisi ainoastaan yksin toimien investoimaan. Mitä tulevasta kasvukaudesta voisi sanoa, niin uskoisin, että tässä nyt aika niin kuin monipuolisesti päästään niin kuin kerroin, niin tuossa on vähän erilaisia kasveja ja varmaan onnistumisia ja ehkä epäonnistumisia ja yrityksen ja erehdyksenkin kautta pysyy mielenkiinto yllä, kun jotain uusia kokeiluja, niin ehkä liittyykö sitten vaikka johonkin altakasteluvirityksiin tai sitten mahdollisesti kasvinsolukokeiluihin, niin koitetaan saada jotain dokumentoitua ja tarttumaan nauhalle. No niin, olisikohan tässä kohtaa esittelyä kyllikseen ja lähdetään tonne vähän kattoon tilalle ja pellolle, että miltä siellä näyttää. Tästä tontilta löytyy sitten tosiaan niin tämä meidän broiler-kasvattamo ja siihen liittyvää sitten lämpökeskus ja sitten takana näkyvä viljankuivaaja ja sitten täällä nyt on uusimpana investointina niin on varasto kautta tuollaista vähän huoltotilaa tuossa. Niin. Tätä yhteiskalustoa on niinku että on puimuri ja ruisku ja juurikkaan tai kylvökoneet käytännössä, että sitten niinku ne on oma molemmilla tiloilla sitten muokkauskalusto ja veturit on sitten omaa. Kylvöt hoidetaan yhteistyönä, ruiskutus hoidetaan samalla yhdistelmällä tai yksi ruisku ja traktori ja aika pitkälti yksi mieskin kiertää kaikki molempien tilojen ja jonkun verran siihen vielä sitten jotain pieniä urakointejakin päälle. Mutta sanotaan, että näillä kalustolla nyt operoidaan sellaista vähän reilua 500 hehtaaria sitten niin tällä yhteisellä kalustolla. Tää on ihan valtava tää ruis. Tää on ihan wow. On. Tää on todella hyvää kyllä. Nyt ollaan täällä Ruismaalla huhtikuun 15. päivä ja on ruis kyllä lähtenyt niin kuin poikkeuksellisen reippaasti kasvuun tänä keväänä. Että en muista, että olisi näin vihreitä ollut tässä vaiheessa vuotta, mutta nyt ajattelin, että voitaisiin pikkusen kurkata tuonne pintaan syvemmälle, että mitä sieltä löytyy. Alkaa routa olla pikkuhiljaa sulanut. On siellä näköjään jo vähän
muokkauskalustokin on liikkeellä. Hyvät juuret on. Tähän juuristoon ja maan rakenteeseen, että näkisin, että tässä ollaan semmoisen oman niin kuin pitkän tähtäimen viljelyfilosofian ehkä niin kuin ihan ytimessä tässä, että näen, että täältä niin kuin maasta se kaikki lähtee ja tämä on niin kuin sitä tärkeintä pääomaa, Kyllä. että se maan rakenne on kunnossa, että sitten kaikki mitä siihen tehdään päälle, niin se on sitten se kemia ja biologia ja miten sitä voidaan tukea. Mutta sen verran ehkä historiasta voi todeta, että käytännössä 2004 vuodesta, eli yli 20 vuotta on nyt niin kuin, sanotaan, että säännönmukainen kyntäminen on lopetettu. Sanotaan, että sitä kyntämisestä on siirrytty semmoiseen tarpeenmukaiseen muokkaukseen, että ensin ehkä kevennettiin vähän reilumminkin ja jonkun verran ihan niin kuin suorakylvääkin on kokeiltu. Tallista löytyy aurat ja löytyy kultivaattori ja löytyy lautasmuokkausvälineistöä. Että pyritään valitsemaan vähän työkaluja sen mukaan, että mikä kulloiseenkin hetkeen sopii, mutta se maan jättäminen niin kuin kynnökselle talveksi, niin se on aika minimaalista. Sitten pyritään kyllä siihen, että siihen joko se on sängellä tai sitten siihen koitetaan saada kasvusto päälle kasvamaan. Joo. Ja ylipäätään sitten kaikkia viljelytoimenpiteitä pyritään niin kuin suunnittelemaan siltä pohjalta, että tuettaisiin sitä maan kasvukunnon positiivista kehitystä. Sitten tietysti ajoitus on tärkeä, että ei mentä sitä liian märkää maata sotkemaan, ei muokkaamaan eikä toisaalta sitten tiivistämään raskailla koneilla. Kaikki lähtee peruskuivatuksesta, että se asiat on sillä puolella kunnossa. Sitten semmoisia niin kuin juttuja, mitä tässä on tullut viime vuosina enemmän kiinnitettyä huomiota ja mukaan, niin on tietysti paripyörien käyttö on kuulunut ja rengastuksen miettiminen nyt vuosikaudet asiaan, mutta ehkä entistä enemmän on kiinnitetty sitten tuohon rengaspaineisiin huomiota. Ja sitten rengasteknologian kehityksen myötä, että on tullut näitä matalapainerenkaita, niin päästään siihen näkisin, että se on yksi tärkeä osa sitä, että jos saadaan niin kuin positiivista kehitystä täällä maassa ja saadaan juuret menemään syvälle niin, että me ei niin kuin sitten niillä raskailla koneilla tai liian kovilla pintapaineilla aiheuteta sitä, Joo. että tiivistetään sitä maata. No katsotaanko me nyt täällä penetrometrillä, mitä tämä lohko sanoo? Joo, uskomattoman pehmeästi menee kyllä tämän. Että tonne niin kuin 40 senttiä. Tuolla, no tossakin menee niin kuin läpi. Siellä on routa. Niin on, juu. Se oli routa. Että ei vielä tehdä hätäisiä tulkintoja tiivistymästä, vaan kyllä se on routa. Se on routa. Siinä on no routa on 40 sentissä, sanoisin, että siellä on 10 senttiä ja sen jälkeen se menee läpi. Ruis näyttää aika rehevältä ja korren kasvu on pikapuoli alkamassa, niin mitä sä suosittelisit nyt ton korrensäädön suhteen? Kyllähän Medax Maxi on semmoinen luotettava tuote, joka toimii viileissäkin olosuhteissa näin keväälläkin. Ja kun sanoit, että tämä on Dankovskien granaattia, niin se varmasti kaipaa säätöä kanssa. Ja sanotaan näin, että annoksena, jos halutaan vahvasti sitä jarruttaa, niin sanotaan 0,5-0,6 lukilla. Silloin saadaan todella hyvä pysäyttävä teho ja vahvistettua sitä kortta täältä tyveltä, ettei se kaadu sitten niin herkästi myöhemminkään. Joo. Miten sä sen ajoituksen suhteen näkisit niin pian kuin mahdollista? Vai? Siis odottaisin siihen, että näkee, että se alkaa pikkusen ponnistaa ylöspäin, että tapahtuisi kasvua, niin se on niin kuin se optimi käytännössä katsoen. Että silloin se menee parhaalla mahdollisella tavalla hyötyyn siihen nimenomaan laohallintaan. Nyt se aikaisessa vaiheessa se pysäyttää sitä ja se pensottaisi vielä enemmän, kun se ei pääse lähteä ylöspäin, mutta se on, että mitä haluaa painottaa. Kyllä, joo. Kyllä se tietenkin se laonhallinta, erityisesti rukiin kanssa ja meillä täällä, niin kyllä se on tietysti varmasti se niin kuin ykkösprioriteetti tässä kohtaa. Ja tämähän on otollinen hetki kokeilla sitten nollaruutuun jättämistäkin, että se varmasti erottuu. Kyllä, ilman muuta joo. Sitähän on mielenkiintoista seurata sitten kesän mittaan, että mitä vaikutuksia siinä näkyy ja varmasti tulee näkymään. Joo, selkeät erot. Käydään vielä katsoa, mitä tuossa konehallilla tapahtuu. No niin, täällä onkin meidän työntekijä AI näköjään täällä juurikkaan kylväkoneen kimpussa. Mikäs meillä on
Meillä on täällä vähän tuota ilmavuotoa, mikä me on viime keväänä teipillä sieltä piiloteltu ja eiköhän nyt vaihdeta toi putki, niin tulee tasaisia rivejä. Ei mennä enää jesaripaikkauksella uuteen kauteen. Ei, joo. eiköhän No joo, siitä selvitään letkun vaihdolla. Juu. Jees, hyvä. Mutta eikä me jäädä rassailemaan tätä konetta tänne ja sitten tulevaa kevättä kohti niin saadaan vermeet kuntoon. Ja mukava kun katsoit ja me nähdään sitten toivon mukaan seuraavassa jaksossa ollaan jo kylvöpuuhissa. Nähdään.